Oi veljet. Missähän se tervis oikein on? Ja kyllä se on paikan keksinyt taas, missä me tavataan. Ja normaalisti aina myöhässä. Oli aika yllättää Markku Savimaata myöten. Ja jonkunhan tässä on otettava homma haltuun ja meistä kahdesta minulla nyt sattuu tuota johtaja-ainesta olemaan. Onko se huima tulossa tollasella vehkeellä? No niin. Päivää. Morjes. Mikä tää laito nyt? Sitä mä just ajattelin, että nyt tänään on kunnon pelit, koska homma idea oli kuitenkin tänään se, että tänne tullaan kovimmalla pelillä, mitä vaan irti saada, ja sä tulit tuolla perkeleen postikärryllä tänne. No me nähdään nyt, hei. Toi on Ivekon uusinta. Aha. Tällainen daily 4x4. Ja mä uskon näin, että me nähdään ihan hetken kuluttua, että kumpi menee. Saksalainen vai italialainen? Pannaan viivalle. Kyllä, katsotaan. Kyllä. Ihan mielenkiinnolla mä haluan nähdä, miten käypi. Se on siinä. Ei muuta kuin onnea ja menestystä. Kiitos samoin. No niin, nyt katsotaan. Alkuasetelma Mutaralli 2:n taistoon oli täysin Ivekoa vastaan, mutta kun irti päästiin, niin erehdyimme kaikki. Parolanummen panssariprikaatin harjoitusalue suorastaan helli ketterää 3-litraista kaksoisturbolla varustettua nelivetoa. Ja arvatkaapa, kuka tästä tilanteesta nautti kaikista eniten. Kultaisillakin käsillä on nyt täysi työ pitää Iveco-radalla. Liukasta on siis, aivan käsittämättömän liukasta. Nyt on jaettava taistelupanssarivaunussa käskyjä ja otettava irti kaikki miltei 48-litraisen moottorin tehoista. 1500 hevosvoimaa ja 55 tonnia tulee rinnalle vaikka väkisin. Mutarallimme päättyy rauhanajan tyyliin sopuisasti ja vielä kunniakkaaseen tasapeliin. Olimme mykistyneitä Ivekon suorituskyvystä. Voi Markku, mitä kyytiä. Onko tullut? Aivan uskomatonta, mutta kyllä mä olin yllättynyt kyllä Ivekonkin suorituskyvystä. Mun on pakko tulla kyytiin. Jes! No niin, annas palaa paleeni. Vaan sovee kiinni. Joo. Tulee nimittäin leopardi kurat silmille. Mutta nyt kun tää Iveko on mulle täysin tuntematon, kapistus, kerro jotain, mitä tiedät tästä? Tässä on niin kuin jatkuva neliveto päällä ja tässä on niin kuin välityssuhde 68-32 edessä. Joo. Että se on jatkuva neliveto ja 175 hevosvoimaa. Tää menee todella hienosti. Mä vähän tätä jo annoin ulkokuoresta kritiikin, tää on kuin postipate ja auto, mutta tää on ihan jotain muuta. Eiks ole? Ei voi olla totta. Mikään vääntö. Mulla on historia Ivekon niin kuin näin, että mä aloitin mun Dakarit Ivekon Eurokarkolla. Ja niin se isompi. Ja sitten tuli trackeri seuraavana vuonna ja ekana vuonna maaliin. Toisena vuonna jouduttiin keskeyttää. Ajettiin ihan liian kovaa. Auto oli niin makea ajaa. Siitä mun niin kuin tällainen Iveko-kytkös on. Joo. Vieläkö nousee? Vielä nousee. Ei mitään, että nyt alkaa olemaan mutaa niin kuin tossa. Tuo on tuolla raavittu jo. Tuliko pieni epäilys jo? Ei uskois, että Maranellon keisaristakin saadaan muokattua tämmönen erämetsien rölli. Eiks oo? Mut tästä mä tykkään, hei. Päästiin. Helposti, jo hyvä jännitti.
kyllä se vaan menee. Kyllä se vaan menee, hei. Sä oot ihana, kun sä huojut tuolla. Oi, kerro, anna semmonen kouluarvosana Ivekosta. Auto on aivan mieletön. Että jos mä ajattelin, Unimokki oli hieno auto, ei Ivekokaan häpeä ollenkaan, ei, että mun mielestä. Ei. Ja näissä olosuhteissa, mutta toi autohan on, sanotaan, kevyt. Siinä on niin kuin erittäin hieno moottori. Ja sitten tämmönen niin sanottu, mitä kurasempi ja mutaa enemmän, niin sitä helpompi se on ajaa. Mun mielestä on yllättävän helppo ajaa. Joo, no siltä se kyllä näyttääkin. Vaikka mun kädet nyt kaikki näyttää helpolta. Niin joo, mutta ei tää makkaranpaisto kyllä sun käsissä tuonne ollenkaan. No ei, se ei toimi jo. Toi savu vähän seuraa mua. Jatketaan. Joo, hei, onks sun sinappia? Ei, meillä ei ole. Ei oo. No mutta uusi seikkailuihin sitten, kun syödään makkarat, niin joo. Jatketaan taas jossakin hevon korvessa. Kyllä, ja matka jatkuu. Juu, aina, neliveto päällä. Kyllä.